Saara Juokinainen, Keuruu, Polkuleiri 23. Tässä lähetyksessä aiheena ovat leiriläisten mielipiteet leiristä. Jotkut tekevät jopa työtä täällä leirillä. Erilaisia mielipiteitä leirin kulusta. Ja sitten myöskin erilaisia tunnelmapaloja leirin eri toimintapisteistä. Nuoret reporterimme ovat tämän päivän aikana kiertäneet eri puolilla leiriä ja havainnoineet ja haastatelleet leiriläisiä siitä, mitä he ovat tästä leiristä pitäneet. Ja seuraavassa kuulemmekin heidän mietteitään. Onko sinulla jotain niin kuin tämmöistä korjausehdotusta tuonne meidän leiriväelle ja auttamaan heidän niin kuin tulevissa leireissä parannuksissa? Kyllä, iltapalalle tarvitsee puuroa. Onko jotain muuta? Ei. Okei, kiitos tästä. Onko sulla? No, vessoja vähän, sen voisi vähän siistiä. No, mä voin aloittaa siitä, että silloin 4 vuotta sitten, kun oli se viimeisin niin kuin suurleiri, niin sillä oli paljon enemmän porukkaa, niin kyllä sen huomaa, että on tää ihan erilaista, kun on paljon vähemmän porukkaa. Ja eipä muuten. Mulla on tämmöistä kysymystä, että onko teillä jotain ehdotusta, miten voisi korjata tai parantaa leirin tätä niin kuin seuraaville leireille? Ehkä enemmän yhteistä toimintaa. Okay. Joo. Sama mulla. Ehkä justiin olisi kivempi. Se ei ole niin kuin hirveän mahdollista, että kaikki teltat olisi vähän niin kuin lähempää toisiinsa. Että niin. Tietäisi vähän, ja että tietäisi vähän, mistä seurakunnissa jokainen niin kuin piha on. Joo, okei. Okay. Onko siellä vielä? Mä en oikein tiedä. Mun mielestä tämä leirin on ollut aika hyvä. Okei. Okay. Pääosin on ollut, niin kuin, että ei ole mitään parannettavaa oikeastaan. Kiitos tästä haastattelusta. Kiitos. Kiitos. Tässä on 2 kulmapalaa. Tässä on reunapala. Polku 23 leirillä toimii leiriparlamentti. Leiriparlamentti on lasten ja leiriläisten oma kokous, jossa päätetään ja kuullaan erilaisista asioista, joten jo miten leiri on mennyt. Ja siellä saa myöskin kertoa parannusehdotuksia leirin vetäjille ja ohjaajille. Ja se onkin erinomainen paikka siihen, että monet asiat nousevat nimenomaan sieltä leiriläisten puolelta leirin johdolle siitä, että mitä voisi tehdä toisin ja mitkä asiat olisi korjattava. Mikäs toi leiriparlamentti on? Mitä siellä tehdään? No, siellä niinku keskustellaan leiriasioista ja kerrotaan omia mielipiteitä, että mitä voisi muuttaa. Ja siinä on jotain puutteita, mitkä asiat on toiminut hyvin tai mitkä asiat ei ole toiminut, kuten vaikka ruokailut on toiminut hyvin. Miltä se on teidän mielestä vaikuttanut? Onko se hyvä, että täällä on tommonen leiriparlamentti? Joo, on se ihan hyvä. Joo, on se, kun pääsee keskustelemaan. Onko teidän ehdotuksista otettu jotain käyttöä tai muutettu jotain asioita? No joo, on. Mitä esimerkiksi? Niin suihkuja, että ne on lyhentynyt, kun ne oli aluksi ihan kansan pitkä, niin on kyllä lyhentynyt. Leirillä on ihmisiä myös ihan töissä, eli täällä tapahtuu paljon. Täällä on erilaisia toimintapisteitä, ruokaa pitää tehdä, siivota. Ja kaikkien näiden takana ja mahdollistajana on ihmisiä, jotka ovat töissä tällä leirillä ja tekevät isoa työpanosta sen eteen, että kaikilla leiriläisillä olisi oikein mukavaa täällä
Polku 23 leirillä. Kuulemme hieman heidän ajatuksiaan tässä. Onko tänään ollut kivaa? Tietysti on ollut. On ollut tänään tosi kivaa päivä. Oletteko te tänään nukkuneet hyvin? Vähän huonosti, mutta ei anneta se vaikuttaa. Minä nukuin hyvin, kun yöllä oli hyvä sää. Ei satanut vettä. Paljonko tänään on suunnilleen käynyt kävijöitä? Tuo oli kyllä vaikea kysymys. On täällä varmaan ainakin 100 lasta. On tänään käynyt ja paljon aikuisiakin. Täällä. Kyllä. Ja tässä on herneen noukintaa käynyt tosi moni pelaamassa. Mikä on ollut kivointa tässä työssä? No, tässä työssä on ollut kivointa nähdä iloisia leiriläisiä, vastaanottaa heitä ja antaa sitten rannekkeita ja muuta. Mutta etenkin se ilon näkeminen on ollut kaikista mukavinta. Mun nimi on Isotalon Kiisi. Mä oon ammatiltani tarinankertoja. Ja mä oon täällä teidän polkuleirillä tänään siksi, että mä tuun esiintymään illalla iltaohjelmassa mun hyvän ystäväni ja työparini ton Taikapetterin kanssa. Ja Taikapetterin mukana tulee myös kaksi karhua, Jakke ja Armas. Ja meillä on sellainen esitys, jonka nimi on Kavereita ja kompastuksia. Sen takia mä saan olla tänään teidän kanssa ja tää on kyllä ihan huippua, että pääsee tällaiselle leirille esiintymään. Onko sinusta kivaa tulla esiintymään polkuleirille ja jos on, niin miksi? Kiitos. No onhan tää. Tämähän on ihan huippujuttu, että pääsee leirille esiintymään. Tässä on kaksi sellaista isoa juttua. Me ollaan just Petterin kanssa tultu tiistai-iltana pitkältä työreissulta tuolta Rokualta, missä me saatiin tehdä kaksi kymppileiriä peräkkäin ja siellä oli myös yli 400 lasta niillä leireillä. Ja me ollaan jotenkin vielä ehkä vähän molemmat semmoisessa leiritunnelmissa, niin mikä sen parempaa kuin päästä tämmöiselle leirille. Sitä paitsi tässä leirissä musta on erityisen hauskaa se, että täällä lapset on tullut niin kuin ympäri Suomea. Kun se, että me oltiin Rokualla, niin siellä oli oululaisia lapsia. Niin musta on tosi hauskaa, että niin kuin pääsee näkemään lapsia, jotka on tullut eri puolelta Suomea. Ja sitten se on toinen juttu. Ja se toinen juttu on se, että mulla on aika monta hyvää ystävää myös täällä leireilemässä. Eli sit kun mä tulin tänne vähän aikaisemmin, niin mä ehdin näkeä niitä mun kavereita, jotka on täällä tekemässä töitä. Niin tässä on kaksi sellaista huippujuttua tänä päivänä. Joo, mä oon Syrjän Sipe ja mä oon tuolla kirkkohallituksessa töissä nuorisotyön asiantuntijana. Ja täällä polkuleirillä mulla on semmoinen erityinen tehtävä. Mä oon ohjaajana niille nuorille, jotka on tämmöisinä yksityishenkilöinä ilmoittautuneet tänne leirille. Ne ei ole siis tullut seurakunnan ryhmän mukana, vaan ihan yksityishenkilöinä. Ja mulla on ollut ihana tutustua heihin ja olla heidän ohjaajansa täällä leirillä. Tässä on niin paljon kaikkia kivoja asioita, mutta ehkä kivointa on leiriläiset. Ja vähän niin kuin toi Kiisikin kertoi, kun eri puolilta Suomea tulee erilaisia lapsia ja eri ikäisiä. On kiva tutustua niihin, samaten kuin niiden ohjaajiin ja isosiin. Ja sitten meillähän on tosi kiva porukka myöskin toi meidän yövalvoja, eli turvaporukka. Että kyllä mä sanon, että ihmiset on kaikkein parasta tällä leirillä. Mitä odotuksia sinulla on tältä leiriltä? No, mä toivoisin, että mä saisin uusia kavereita. Ja mä oon saanutkin. Ja sitten, että mun vanhatkin kaverit säilyis. Oletko täällä leirillä nukkunut hyvin? Olen. Yhtenä yönä oli vähän kylmä. Me lauletaan paljon. Me lauletaan iltaohjelmissa ja pidetään semmoset musaleirin metkut. Mitäs te ootte laulanut? Laulutuulen lauluja, kaikkia. Mitä sä oot soittanut? Ukulele. Mikä on ollut kivaa tällä musaleirillä? Parasta on nämä leiriläiset, musaleiriläiset ja mahtavat ohjaajat täällä koko leirillä. Ja laulaminen on tietenkin tosi kivaa. Mikäs Ronja sun mielestä on parasta? Se laulaminen ja soittaminen. Entäs Sanni? No, yhdessäolo ja kaikki pelaaminen ja semmoinen. Kiitos. Mikä on sinun nimesi? Markus.
Onko ollut kivaa tällä leirillä? On, täällä ollut tosi mukavaa. Aluksi oli vähän sateista, mutta nyt on mukavan hyvät kelit. Mitä odotuksia sinulla on tältä leiriltä? Mitäs tässä nyt odottaisi? Odottaa, että vielä on paljon niin kuin mukavaa tekemistä edessä. Meillä on lauantaina tulossa ne markkinat, niin mä odotan, että silloin olisi niin kuin tosi paljon kivaa tekemistä yhdessä. Oletko nukkunut tällä leirillä hyvin? Ekana yönä sade kyllä vähän häiritsi, mutta sen jälkeen kyllä. Jonatan Jouhkia, mä teen siivoustöitä täällä nyt kesän nyt. Joo, se on ihan tämmöistä mukavaa hommaa silleen, ja niin, ihan silleen hyvä. Kiitos. Hyvänen aika. Mitä tää tapahtuu? Nyt tosiaan kuitenkin haastaa. Et siitä välillä. Okei, kuulostaa nyt kivalta. Pikkakoppu, pikkakoppu! Oho, Maten pyörä ei ollut ihan parhaassa kunnossa. Senpä voisiko se karhu näyttää nyt meille jotain tosi kivaa ja ilmeä? Aloita sä, Arnas. Arnas on hännästynyt. Sun vuoro. Jakke on innoissaan. Mitä ihan naurata? Silloin tuntuu, että rukouskin silmät saa. Taivaan isän luokse kiitos laulut kohoaa. Rukous on silta luokse Jumala. Tämä muuttuu epävakaiseksi lauantaina. Sadepilviä ja pieniä kuuroja esiintyy koko päivän ajan. Mutta nehän ei meitä haittaa. Toivotaan kuitenkin, että esimerkiksi markkinoiden aikana olisi hyvä sää. Tällainen oli perjantaipäivä. Polku 23 leirillä. Paljon touhua ja monia toimintoja. Hyvää ruokaa, mukava olo. Kaikilla ihmisillä oli oikein mukavaa tänään. Perjantaina täällä isossa kirjassa Keuruulla, polku 23 leirillä.